Täältä kauneushoitola Desireestä Anespelä, hei. Elvase on kehittänyt Skinissime-linjan jo vaihdevuosi-iän saavuttaneelle iholle. Se on tehty korjaamaan jo iän tuomia vaurioita ja estämään sitten näiden uusien syntymistä. Hormonitoiminta ja aineenvaihdunnan hidastuminen alkaa näkyä siinä ihon kunnossa sekä sitten kaikki ulkoiset rasitteet. Nyt kotihoitotuotteisiin panostetaan ihan vähän erilaisilla raaka-aineyhdisteillä, kun puhutaan vanhenevasta ihosta. Meille on tullut tänne hoitolaan Elvaselta aivan uusi, ihana superseerumi. Ja tässä on nyt sitten tehoaine, mikä korjaa ihan kaiken. Tällä voidaan korjata muun muassa